Siinä herkkää ja kaunista jazz-musiikkia. Ahmad Jamal, olkoon sinulle maa kevyt. Hänkin siirtyi ajasta ikuisuuteen ja muitakin suru-uutisia tässä valitettavasti viime päivinä kuultu. Azimuth-orkesterin Ivan Kondi myöskin siirtyi toisiin kerroksiin. Jukola soitti tuossa Ahmad Jamalin muistolle ja minä nyt sitten vuorostani Ivan Kondin muistolle tässä seuraavan kappaleen. Otetaan Azimuthin klassikkokappale Morning, mutta siitä versio, nyt en muista tarkkaa vuotta, mutta sanoisin, että 2000-luvun puolelta, kun se ensimmäinen alkuperäinen versio on siitä 70-luvun albumista. Tämäkin kyllä kaunis kappale. Kepeät mullet sulle, Ivan Kondi. Thank you.
Kuuntelet Radio Sohoa, Jukolaat Lippo Special -ohjelma suorana Otavallan katu 10. Ohjelman alkupuolella puhuttiin näistä artisteista, jotka ovat olleet varsin aktiivisia studiossa pandemian aikaan. Misha Panfilov oli yksi heistä, mutta myös Greg Fout, varsin tuottelias brittiläinen pianisti. Häneltä itse asiassa tällä viikolla 2 albumia ulos. Tässä Viento Calido-niminen kappale albumilta, jonka hän on tehnyt yhdessä Gigi Masinin kanssa. Varsin mielenkiintoinen produktio meillä käsissä.
Jatketaan vielä hetki tämmöisen rauhallisen seesteisen jatsin parissa ennen kuin käydään taas nostamaan vähän tempoa. Tämä on Jonah Jano kappaleella Always. Motion. Can I be home by quarter to six? Quarter to 12 hits. And so is my head. It weighs heavy on the corner of your bed. It's colder with the wind, and I'm walking through the skeleton of the city that I'm in. And I colored in, colored in, colored in the whole palm of my hand with a pen. And you say, always, always, I'll find a thing. Just tell me. Just tell me.
tässä siis myös varsin tuoretta tuotantoa El Cielo-kappale ja sen takana kollaboraatio, jossa mukana Bogoja ja Gianni Bresso. Gianni Bresso on jonkun verran soinut kyllä meidän lähetyksessä tässä viimeksi kuluneen vuoden aikana. Tämän päivän show aloitettiin jonkinlaisella nostalgiatripillä Cinematic Orchestran biisi tuolta 2000-luvun alusta. Hypätään niihin samoihin vuosilukuihin. Tämmöstä, kuka muistaa vielä New Jatsin. Pitäisi melkein enemmänkin sitä soittaa ohjelmassa ja myös mixtape olen tässä suunnitellut nauhoittavan. Sieltä löytyy kyllä paljon hyvää tuotantoa. Gabriele Poso ja Freedom-kappale tässä lähtee soimaan ja nyt ei kyllä tarkkaan vuotta tunne, mutta siitä hyvää New Jazz-skeneä.
jatketaan aurinkoisen lauantain valinnoilla taas tuolta 2000-luvun alkupuolelta. Shutterfly ja Camping Jazz. Tämä on DJ Antti Lipon viimeinen biisi tällä kertaa ja minun jälkeen Jukola vielä seurassanne puolisen tuntia. Älkää siis kadotko linjoilta mihinkään.